Kuka vaan pystyy olemaan Suomessa metsässä viikonlopun ajan näin syksyllä. Minä pystyn siihen, sinä pystyt siihen. Jos minä pystyn siihen, niin sinäkin pystyt siihen. Mä aion mennä oikeesti tonne metsään. Hyppää mukaan. No kuka se siellä menee? Kato vittu kattari. Kettinen kerrottiin, että erittäin tarkkaili tästä omasta reviiristään. Ja siellä se Kettinen varmaan mua jo kovasti odottelee kyläilemään. Kamat kasaan ja lähden kotiin täältä. Nyt mikkoskarppua. No minne se Mikko menee? Metsien Kettinen siellä ihmisiä hävittää.